tilaisuuteen, joka nimeksi on tullut sukupolven homma. Sotaveteraaniliiton kunniapuheenjohtaja ja Pohjois-Pohjanmaan sotaveteraanipiirin puheenjohtaja Arno Strömmer. Kunnioitetut sotiemme veteraanit ja te kaikki nuoret ja varttuneemmatkin ystävät, tässä sukupolvet kohtaavat konsertissa, jonka Pyhäjoen sotaveteraanit on meille järjestänyt tänne matkanneiden Oulun sotaveteraanikuoron ja Kainuun sotilassoittokunnan maineikkain esiintyjä voimi. Tuon teille nuoret Pohjois-Pohjanmaan sotaveteraanien lämpimän tervehdyksen. Mavalden lunnaat olivat ankarat, yli 90 000 kaatunutta, haavoittuneita 200 000, heistä lähes toinen puoli pysyvästi vammautuneita. Sotaveteraanit, te sodan ja jälleenrakentamisen sankarit. Te olette nähneet nuoruudessanne sodan kadut kasvot ja kuoleman. Te ette ole jättäneet kavereita, vaan piditte heistä huolta. Te palasitte kotiin. Te jälleen rakensitte Suomea. Te perustitte perheen ja rakensitte oman kodin. Arvoisat sotaveteraanit, kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Pyhäjoen kunnan puolesta on ilo lausua teidät lämpimästi tervetulleiksi Pyhäjoelle liikuntapäivään, jossa sukupolvet kohtaavat. Veteraanien rivit ovat harventuneet vuosi vuodelta, mutta me suomalaiset emme unohda koskaan veteraanien ponnistuksia ajalta, jolloin he olivat nuoria. Saan puolestani lausua Pyhäjoen seurakunnan tervehdyksen. Arvoisat sotiemme veteraanit, hyvät ystävät, kaiken ikäiset. Meidän veteraanipolvemme, omat vanhempamme, isovanhempamme ja näiden lasten isovanhemmat ehkä vielä seuraavaankin polveen saakka. Te olette rakentaneet meille maan, jossa meidän on ollut hyvä asua ja on hyvä asua. Te olette puolustaneet tätä maata aikanaan omalla uhrilla. Maani on kaikista herkaisin.
suomalaisille nuorille. Huominenhan on meidän tämän päivän nuorten. Vuonna 2010 julkaistun nuorison mielipidetutkimuksen nuorisobarometrin tuloksista ilmenee, että itsenäisyys oli vahvasti esillä nuorten vastauksissa, kun heiltä kysyttiin, mikä Suomessa on arvokasta ja puolustamisen arvoista. Luen Vapauden viestin. Suomi oli lähes 700 vuotta Ruotsin vallan alla ja yli 100 vuotta Venäjän alainen. Vuodesta 1917 Suomi on ollut itsenäinen vapaa oma maa. Marraskuussa 1939 Suomi joutui väkivaltaisen hyökkäyksen kohteeksi. Yksimielinen kansa ei taipunut ensin talvisodassa ja sitten vuosia kestäneessä jatkosodassa. Maa säilytti itsenäisyyttä. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, arvoisa juhlayleisö, hyvät naiset ja herrat. Me nykynuoret tunnemme suurta kiitollisuutta niistä uhrauksista, joita sukupolvet ennen meitä ovat tehneet maamme ja sen vapauden puolesta. Halu puhaltaa yhteen hiileen on ollut ja on yhä isänmaamme paras turva. Talvistaan näytti, että maanpuolustustahto voi torjua lukumäärältään ja aseistukseltaan ylivoimaisen vihollisen.